Rantakoneen tarjomilla pelipäivän alkulämmöllä vieraana tänään ihka aito lahtelainen, koska Lahteen ollaan menossa. Pelikasjukurit odottaa lauantai-illan huumassa. Janne Ritamäki, onko mukava mennä Lahteen? On ihan mukava mennä. Millaiset lähtökohdat eilisen komean kärppävuoton jälkeen on illan pelikans kohtaamisessa? No se antaa hyvät lähtökohdat, että saatiin eilen voittoja. Tiukkoja, pirun tiukkoja pelejä ollaan pelattu ja vähän enemmän ollaan hävitty, mutta eilinen voitto siivittää meidät tänään Lahteen. Mikä oli valmennusjohdon viesti lauantai aamun palaverissa liittyen illan peliin? No että erittäin kova kamppailupeli tulossa ja paljon vääntöjä. Lahdessa on pien kaukalo, taitaa olla liikan pieni, niin siihen pitää pystyä vastaamaan siihen kamppailuun ja niiden pikku yksittäisten asioiden voittoon. Sä oot aito lahtelainen, kuten tuli tuossa jo mainittu. Onko erikoista latinkia illan peliin liittyen? Joo, on siinä pientä erikoista, että paljon kavereita vastustajan joukkueessa, että mukava mennä niiden kanssa pelailemaan. Tästä jatketaan tarinaa.